Tervetuloa Roihu-uutisiin. Rakennusleiri lähti käyntiin perjantaina ja Roihun eteen ollaan tehty jo valtavasti töitä. Kävimme haastattelemassa leirin johtajaa ja rakennuttajamestaria hommien etenemisestä. Mitäs teet täällä Raksalla? Mä oon rakennuttajamestarina täällä, eli mä vastaan näiden rakennelmien, pressukatosten, telttojen, tämmösten pystytyksen organisoinnista. Oletko sä ollut pitkään mukana suunnittelemassa Raksaa? Kyllä, jotain 1,5 vuotta. Meneekö kaikki niin kuin silloin 1,5 vuotta sitten ajateltiin? No ei, sillä lailla mene, mutta hyvin. Omalla painollaan kaikki sujuu ihan hyvin, ei sinne mitään. No niin, miten on leirijohtajan näkökulmasta tämä Raksa nyt lähtenyt käyntiin ja vikaa päivää nyt mennään, niin millainen fiilis? Johan tässä on kerrottu Raksalle jo toista viikkoa. Ei nyt käyntiin. Käyntiinhan se lähdetään mainiosti ja varmasti kohta loppuukin ihan yhtä mainiosti. Saadaan viemällä asioita saatu aikaiseksi. Jännittääks, että kaikki tulee valmiiksi ennen kuin leiri alkaa? Ei tipa vertaakaan. Meillä on ihan sairaan hyvä jengi, joka tekee ihan törkeä hyvää työtä sen eteen, että leiristä tulee mitä mainioin. Katsotaan vaikka ympärillä. Täällähän siis koko ajan tapahtuu ihan hirveän määrä juttuja ja eikä tarvitse ketään ohjeistaa, kun kaikki tietää mitä ne tekee. Rautajärven rantaan rakentuu ravintola Chef Tilhi, josta leirin aikana voi käydä ostamassa upeita ravintola-annoksia. Ravintolan keskiössä on suuri muurattu uuni, jossa paistetaan muun muassa pizzaa ja patonkia. Lopuksi kyselimme leirisuoralla tekijöille, mitä he ovat rakennusleirin aikana päässeet tekemään. Mitä sä oot päässyt tekemään täällä Raksalla? No tiskiä mä oon pääosin hoidellut, että sit kun on ollut muutama tunti vapaa-aikaa päivässä, niin mä oon rakennellut tiskilinjoja, että kyllä sitä vaihtelua löytyy. Mitä sä oot päässyt rakennusleirillä tekemään? No mä haluan rakentaa tää monumenttia, sit mä oon tätä kumppanuuskylää, yrityskylää rakentanut täällä. Tässä aiheemme tänään. Näkemiin. Viettäkää mahdollisimman makea leiri, tutustukaa uusiin kavereihin ja kokeilkaa ennen kuulumattomia ja kokemattomia juttuja. Olkaa turvassa ja pitäkää hauskaa.